Tosiaan iloisella asialla lähdin nyt soittelemaan, siis meikä on Mise, terve. Nimittäin tämä vuosi on ollut pikkusen erikoinen vuosi. Ja minä ajattelin tehdä Tämä vuosi varmasti jää meillä kaikilla muistoon. Olisiko aika pystyttää pelikarhut patsas kirkkopuistoon? Tiedätte kyllä miksi. Tämä joukkue onpi ollut aivan mahtava ja valmentajat on ollut ihania. Mutta minä haluaisin Misenä kiittää erityisesti sellaisia tyyppejä. Okei. Varmasti joku siellä Kankaan montussa niitä pistetaulun valoja kääntelee. Ja joku toinen varmasti niitä lattioita siivoilee. Ja joku meidän takapuolen alta ne penkit pyyhkii, joo. Ja joku makkaroita paesteloo. Ja monet varmasti on kuskannut junioreita ja kuskana niitä aikuisiakin. Siis on ne niinku ajokunnossa, mutta joukkuetta kuskata joku kuski. Niin kaikkia, ketkä on kuskannut, niitä haluaisin kovasti kiittää, koska ne on tärkeä osasto. Ja sen takia meillä tätä voimintaa, niinku tätä mestaruutta riittää. No, mennään kertaa. Niin haluan tukijoukot! Tämä vuosi tulee varmasti jäämään muistoon. Olisiko aika pystyttää pelikarhut patsas kirkkopuistoon? Tai Poroveille Uusisaari, pelikarhujen saari. Kuulostaa ihan seikkailuelokuva. No, soolo. Kuokka veiraaks meinoon, mennä minä päissään, kostan Imatralle eräseen Imatra häissä. Tuo oli siis sitä Jaakko Tepon biisistä. Niin, mutta siis, ei, myö kunnioitetaan vastustajia. Jos Imatra menee koskaan naimisiin, niin minä en pieräse sinun häissä, Imatra. Hyvä peli. Vastustaja on aina parempi, mutta pelikarhut voitti. Myö voitettiin! Tämä vuosi varmasti jää meillä kaikilla muistoon. Olisiko aika pystyttää pelikarhut patsas kirkkopuistoon? Ja minä haluan kiittää Kurkisen Ristoa, Jarmo Ylisipola, Pirtsiä ja näitä uusia pelaajia, ketä minä en enää tunne. Ja Iisalmi. Myö ollaan Iisalmen arvoisia. Onnea kaikille. Tämmöisellä asialla lähdin vaan soittelemaan. Terveisiä Miseltä.